Morjes! Ja hienoa kun päätit likata tän videon auki. Ja heti alkuun mun valitettavasti täytyy pyytää anteeksi sitä, että tää ei nyt ole varsinainen kakkososa tohon mielenkiintoinen keissi videosarjaan, tai siis tähän videosarjaan. Kun mulle ihan hirveästi on kerrottavaa uutta, mutta kuulette kohta miksi ei. Mut sitä ennen mä haluan kiittää teitä todella paljon kaikesta palautteesta ja todella hyvästä palautteesta, mitä on tullut, ja mielenkiintoisista kommenteista, mitä on tullut tuohon ykkösosan videoon. Ja sen lisäksi, että siihen videoon on tullut todella paljon kommentteja, niin mä oon saanut todella valtavan määrän sähköposteja. Puhutaan sadoista. Ja 200 ei missään nimessä riitä, mutta voi olla, että seuraava 100 ei mene rikki. Mutta todella iso kiitos niistä. Ja vastoin mitä mä luulin, mä olin ihan varma, että suurin piirtein puolet viesteistä tai yli puolet on näitä semmosia, että sähköautolla ajaa vaan piip, tai Tesla on piip, tai näin poispäin. Et mä olin ihan varma, että se on sitä, mutta näistä valtavasta viestimäärästä, niin hyvä jos siellä on 10 tämmöstä niin sanotusti ei-asiallista kommenttia. Et siitäkin todella iso kiitos teille kommentoijat ja viestien lähettäjät. Mutta näiden ennen kaikkea sähköpostien joukossa on ollut muutamia mielenkiintoisia, hyvin mielenkiintoisia yhteydenottajia. Et muhun on ottanut yhteyttä lakimiestä, muhun on ottanut yhteyttä toimittajaa, muhun on ottanut yhteyttä autokauppiasta, myös ihan autoliikkeen nimissä, ei tämän kyseisen liikkeen nimissä, mistä tämän auton ostin, vaan ihan muitten. Ja siellä on tullut hyvin mielenkiintoisia asioita esiin. Ja tästä syystä mä en ole julkaissut sitä varsinaista kakkososaa. Ja tääkään ei nyt sitä, niin kuin sanoin alussa, niin tääkään nyt ei varsinaisesti ole mikään kakkososa. Koska tää juttu on paljon isompi kuin tää mun keissi, mistä mä alun perin puhuin. Ja tää on vielä kaksiosainen. Tässä on se, mistä ykkösellä puhuin siitä lisäturvan valehtelulla myymisestä ja näin poispäin. Mut siihen lisäturvaan liittyy paljon muutakin. Ja sitten tässä on yhtenä osana kuluttajasuojalaki. Ja nyt on selvinnyt paljon sellaista sisältöä, että moni autoliike käsittelee asioita jo vanhentuneen kuluttajasuojalain mukaan. Et kuluttajasuojalakihan päivittyi lokakuussa 2022. Ja nyt niin kuin minä kun yhteydenottotahotkin on selvitellyt ja muuta, niin monilla, ei puhuta nyt pelkästään liikkeestä tosiaan, mistä mä tämän auton ostin, vaan monilla on ohjeistusta ja monilla on liitettynä nettisivuilleenkin suoraan jo vanhentuneen kuluttajasuojalain tietoja. Ja sama koskee myös sitä lisäturvamyyntiä tai näin liittyen, niin tästä asiasta on tulossa nimenomaan kuluttajasuojasta ja lisäturvamyynnistä sun muusta on tulossa todella kattava tietopaketti joskus aikanaan. Mutta koska mulla ei ole henkilökohtaisesti tietoa niin paljon, niin nämä muuhun yhteyttä ottaneet tahot tekee sitä tietopakettia. Mä tuon sen sitten kyllä julki. Mutta sen verran tähän mun omaan keissiin nyt, niin sen eka videon aiheen, eli se lisäturvan epäasiallisen myyntitilanteen, niin sen mä oon vienyt sinne kuluttajariitalautakuntaan niin kuin sanoin. Ja kuluttajariitalautakunta on sitten tietysti kysynyt tältä autoliikkeeltäkin siihen mielipidettä ja heitä pari vastaustakin on tullut. Ja se miksi mä en tuo nyt autoliikkeen nimeä julki, liittyy osittain niihin vastauksiin, mutta myös näihin, voisiko sanoa mun nyt yhteistyötahoihin ja heidän pyyntöön, että älä julkaise ainakaan vielä. Niin tää liike viestitti kuluttajariitalautakunnan kautta mulle suurin piirtein näin, että huomautamme, että julkisesti
virheellisen tiedon levittäminen saattaa johtaa korvausvaatimukseen. Ja he myös jossakin viestissään viittasivat tähän julkaisemaani videoon, siihen tämän sarjan ykkösosaan. Mutta mä heille vastasinkin ja vastataan nyt tässäkin vielä, että minä en oo heistä julkisesti mitään kertonut, en oikeellista, enkä valheellista, enkä keksittyä tietoa. Vaan kaikki mitä mä ykkösosassa kerroin, niin on totta. Ja enhän mä siinä ykkösosassa autoliikettä kertonut. En edes paikkakuntaa, mistä auton ostin. Enkä oo myöskään sitä kommenteissa kertonut. Enkä missään muuallakaan julkisesti. Olen toki niin kuin olen luvannut, niin yksityisesti sähköpostilla ihmisille kertonut, mutta se ei ole julkista. Sähköpostia koskee kirjesalaisuus. Mut joo, tää autoliike tämmösen, sanoisinko ystävällissanaisen uhkauksen esitti. Mutta että tässä autossahan oli tuossa vasemmassa etukulmassa tuulilasissa ostohetkellä ja sen jälkeen tämän autoliikkeen logolla varustettu tarrakiinnitteinen pysäköintikiekko ja samoin oli heidän teksteillä ja mainoksilla varustetut rekisterikilmen taustat. Nekin mä vaihdoin ne taustat ja ton kiekon ennen kuin otin sen pikkukuvan siihen videolle, jotta tää liike ei paljastu edes niistä kuvista. Eli liikkeelle terveiset, en ole teistä julkisesti mitään puhunut, enkä puhu nytkään. Mut joo, tämän videon sisältö oli muuten aika suppea, mutta että asiat etenee ja tosissaan voi mennä todella pitkään ennen kuin tulee se laaja infopaketti liittyen kuluttajan oikeuksiin sun muuhun, mutta sellainen on tulossa ja sitä ennen tulee kyllä vielä tietoa siitä, miten tää mun oma keissi etenee. Et tässäkin on muita vaiheita menossa kuin pelkkä se kuluttajariitalautakunta. Mut joo, eipä mulla tällä kertaa tän enempää, että taas taisi tulla kyllä aika pitkä höpinä, mutta tämmöstä tää meikäläisen pölpöttäminen on. Me nähdään seuraavalla videolla ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistä tilaukseen ja tutustu kanavan muuhunkin sisältöön. Se on moro!